Moi YouTube, Sonnestan käsivis täällä ja ekassa videossa tässä alkaa. Mä oon tehnyt nyt tänne maan sisällä sen pikkusen tehkelin ja nytten vois keksiä jotain. Vois vaikka mennä hakemaan vähän ironia ja joku on mun stompikaksen. Vai onko se pikaksen? On. Stompikaksen. Täällä on joku. Meneekö katsoa tän? Eikö tää oo mitään pieni? Lähtenä, että aina on mun mukaan. Aivan. Tää on hyvä. Niin, mitä mun pitäkään sanoa. Joo, eli äänet on ehkä aika huonot. Ja video muutenkin. Meidän ensimmäinen video. Toinen video. Koitan saada sen tehtyä. Ja just kun meillä on pitkä viikonloppu. 4 päivää. Niin jos siinä aikana sais tehty yhden uuden videon, niin se olisi ihan hyvin. 6 blokkia ironia ja lisää tulee. No. Niin taustachattaa kuuluu vähän tällaisia, kun mä oon napautellut näitä kaikki esiin tälleen. Noi kuuluu tosi hyvin. Nimittäin tässä on mikki on nyt rikki. Ja mulla on tällainen kamera tässä edes. Jossa on mikki, niin me kuvataan sieltä. Että joo. Otetaan vähän koaliikin. Ei kuitenkaan niitä ole ikinä liikaa. Niin. Vitsi. Mitäs mä sit sanois? Niin. Jos joku ihmettää, että miksi mä pidin äsken Peacefulilla, vaikka ketään ei suomannut, että mä otin sen biisillä, niin se oli se, mä tein Creativella introa ja kaikki nämä skeletonit ja zombit ja spiderit ja endermanit ja nää, niin ne tuli kiusas sitä, vähän haittaa, niin mä otin ne pois. Ja näin. Se on täältä olla katsottu. Ei vitsitä. Hyvin menee. Joo, jas. Kissa. Mä oon kalastamaan. Se on. Mulla on yksi. Nyt kävi tuplavoulia. Tietysti on tyhjä, mikä yllätys.
Mä olisin tarvinnut niitä. Katsokaa, mikä tuolla? Tuolla. Mä en tiedä. Se mä tiedän, mä käyn kattoa niin. Täällä on joku tällainen lesi. Tiedätkö? Jos ei ole mitään hienoa, katsi. Sitä näin. Täällä on aika paljon sokeriruokoja. Olen huomannut sen ja tiedän sen. Ja kato. Näin. Tää on niin huono, että mä heitän tonne. Ja mä juokkisin vasta yhden luola. 26. Mitä? Seuraavaksi voisin alkaa tehdä noita. Riippuu miksi niitä kutsutaan. Farmia. Sori, tuli sähkökatkos. Sitähän minä teen. Tietenkin yksi ajaksi. Mä käyn näitä 40 niin no niin mä tiedän mitä ei saa. Kyllä jo. Vaikka taas monsteria. Missä asiaan niitä? Ellen sanoisi täydellinen. Vähän vielä. Vähän levennän tälleen huvin ja urheilun ja huvin ja urheilun ja huvin ja urheilun vuoksi. Maks. Mä en sano, että kaikkien nimi ulkoa, mä tarkistin. Max.